No niin, Suomisarjan runkosarjan ottelu Pepe Tuuski Roki päättynyt. Pepe Tuuski palaa 7 tappiollisen ottelun jälkeen voittokantaan, lopputulos 5-2. Paikalla molempien joukkueiden päävalmentajat, otetaan puheenvuorot molemmilta. Saatte kertoa, miten näiden ottelun kulun ja ratkaisu. Aloitetaan vierasjoukkueesta Roki, Petteri Hirvonen, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Oma maalin edessä hävitti oikeastaan tämä peli, että puolustamista. 3 maalia plus se pomppu. Kaikki oikeastaan maalin edestä siitä, että 3 viimeistä niin huonosti puolustettiin omaa miestä siinä ja pääsi lyömään sisään. Noihin ei maalivahti voi mitään. Ensimmäinen pomppi sisään, niitä sattuu joskus, tänään se sattuu ja noin poispäin. Mutta enemmänkin mä oon huolissani tästä naapurijoukkueesta, jos ne joutuu tällä jäällä pelaamaan illasta toiseen. Niin sääliksi käy pelaajia, täytyy olla kova kärsivällisyys ja halu pelata, kun viittii tennispallon pelejä pelata tässä. Toivois heidän kannalta, että saisivat jääkuntoon. Peve oli tänään parempi niissä asioissa, missä peli ratkaisi, eli siinä maalineessa. Ei muuta, kiitoksia. Kiitos. Ja Simo Mäläkiä. Joo. Hyvä. No, meidän kärsivällisyyttä on nyt tässä koeteltu muutenkin kuin jään puolesta. Mutta hyvin se on kestänyt kyllä koko aika. Ja tänään pystyttiin sitten niinku piirun verta vielä parantaa taistelua ja sitten pienet jutut, nämä on kaikki pelit, niin nämä on niinku tosi pienestä kiinni, mutta tänään pystyttiin jo olemaan ehkä pikkusen terävämpiä siellä vastustajan maali edessä ja pikkusen fiksummin sit puolustamaan, kun sen paikka oli. Eka erä oli ympäripyöreä, siinä mentiin päästä päähän, molemmilla oli paikkoja. Toka erä oli meiltä varmaan niinku kauden parhaita eriä, mutta taas niin ei saatu kuin yksi maali siihen kuitenkaan. Mutta sitten toi kolmas erä, niin oli taas ihan fiksu pelaamista, mutta toki siinä oli kyllä kaverillakin paikkoja. Runkosarjan yksittäinen voitto, josta saa 3 pinnaa niin kuin muistakin voitoista, mutta tuliko jossain kohtaa, ilmeisesti siinä 5-2 tyhjiä, niin pääsikö jonkunnäköinen penkin takana? Et kuitenkin aika pitkä putki tuossa taustalla. Niin No ei siinä nyt silleen. Siinä laida ja valmentajien välissä, niin siinä tuntui enemmänkin. Pääsi siinä sellaisia riemukiljahduksia. Niitä on kiva katsoa, kun jätkät on tämän synkän marras-joulukuun alun painanut ilman palkintoa, mutta tehnyt silti koko aika kovin hommia ja uskonut tuohon juttuun, niin nyt vihdoin viimein saa palkintoa. Niin toivotaan, että se kantaa myös huomiseen. Sitten meillä on taas seuraava peli, tulee nopeasti ja toivottavasti saadaan tästä nyt niin kuin energiaa ja drivea vielä huomiseen. Sarjakärki vastassa. Mitä ajatuksia lyhyesti tässä No vaiheessa? Ei ole nyt kerennyt kyllä ihan hirveästi vielä ajattelemaan. Mitä ajatellaan sitten huomenna niitä juttuja tai tänään ilman. Ja Roki jatkaa Porvooseen, eikö näin ollut? Joo, huomenna Porvoo ja sitten sunnuntaina Nokia. Tuleeko muutoksia? Tiedätkö tässä vaiheessa, osaatko sanoa vielä huomiseen peliin muutoksia mitään? Onko tulossa? Flytseroff oli tänään pelikielossa, että hän varmaan tulee tuohon mukaan yksi pakki. Muuten tuolla ryhmällä ollaan liikenteessä. Katella, ei tiedä, missä on pitkä aika vielä, sattua mitä vaan. Sitten oliko medialla kysyttävää? Ei, kiitos. Päätämme tähän, kiitoksia. Yes. Kiitos.